Tervetuloa laulamaan yhdessä tuttuja joululauluja. Olemme täällä Hyvän toivon kappelissa. Mä olen Elsa. Ja minä olen Hannu. Ja tässä lauluhetkessä käytämme Suomen Lähetysseuran kauneimpien joululaulujen vihkoa. Ja voisimme aloittaa laulamalla laulun numero 12, Joulukirkkoon. Thank you.
Laulu 9. Heinillä härkiä. Seuraavaksi laulu 24, sydämeen jouteen. Thank you.
Neljäs laulumme on 23. Maa on niin kaunis. Maa on kaunis tänäkin jouluna ja me voimme myös tehdä maailmasta kauniimman antamalla toisillemme sitä hyvää, mitä meille on annettu. Kauneimmissa joululauluissa tänä vuonna kerätään rahaa lasten auttamiseksi, lasten arjen ja turvan tukemiseksi ja lasten koulutukseen köyhimmissä maissa Suomen lähetysseuran kautta. Antamalla tukesi voit olla tekemässä maailmaa vielä kauniimmaksi myös näille lapsille. Ja toivomme sinulle hyvää, rauhallista ja siunattua joulun odotusta. Joulu tulee myös tänä vuonna ja joulu on meidän sydämissämme. Hyvää joulun aikaa kaikille. Hyvää joulua.